Moikka moi YouTube ja Suonam Salatta taas täällä. Tänään me pelataan Minecraftia. Ja niin kuin huomaatte, ollaan Hypixelissä, eli mä oon saanut sen 1.4, mitä mä olen toivonut jo pitkään. Ja tää on jo toinen kerta täällä Hypixelissä. Ja 11 tilaajaa. Se on aika vähän, mutta minulle se on hyvin paljon. Ja nytten me vaikka pelataan. Mä en tiedä miksi mä menen. Mä menen Skybox. Me tullaan niin feilaamaan tässä. Niin pahasti. Speed. Vois laittaa vähän pienemmällä. No hello. Joo, ja nenävuoto vähän ehkä flunssaa. Eikä pitkään aikaa ole tullut muuten video taas, sen takia miten tonne päässyt, mutta ihan se mikä mappi tää on. Onks toi vettä tuolla alhaalla oleva? No kiitos. Ei nyt mitään maailman parasta kamaa. Ei kovin. No. Povi, mutta mä en osaa popata. Ja midi me ei ole todellakaan lähdössä, koska mä en osaa PvP:tä myöskään. Ei saatu yhtään ruokaa. Missä porukka on? Kuolikohan jos hyppäsi. Mitä? Kattokaa, mulla on woodplankki kädessä. What the? No, nyt se ainakin lähti pois. Mitäköhän käy, jos mennään tonne? Tonne kentän ulkopuolelle. Pakko testata. Ottaisin tästä puuta. Mitä? Miten noi ei tipu? Okei, tää on ihan outo. En ole tottunut. Koska oikea tai tietokoneversio minne on tullut pelailtua aika paljon. Mitä? Vitsiä. Minne hävis? Mitä tapahtuu? En pidä tästä bugista. Ja jos haluatte, mä voin aloittaa uuden sarjan, niin jos teitä kiinnostaa. Laittakaa kommentteihin, mitä sarjaa haluaisitte, mutta tää laki nyt alkaa käymään mun hermoille. Hehehehehe. Toivottavasti tästä ei voi saada pännejä. Mitä? Miksi tää pitää lagaa? Onneksi kukaan ei tullut mun saaraan, mä en osaa yhtään PvP. Mitä toi yritti? Miten tässä ammutaan povilla? Ota mun povista. No, noi oli aika faileja. Onks ton tyypin pakko nyt
Se pilaa mun hienon operaation. Voikonpa siltä olisi lumipallot jo loppu. Jos me nyt tiputaan, mä kuvaan tästä toisen putken. Jos me ei tiputa, mä kuvaan tän jälkeen vielä yhden pulpätlän ja sitten me lopetetaan. Onks toi joku ton aika tossa? Onks tässä aika? Jollain saattaa muuten olla Diamond Sword. Koska täällä on Diamond. Miksi mä liikun shiftissä? Jos toi on pelin loppumisen aika. Mä teen rage-kuita. Tai no en kuittaa, mut ragea. No! Sehän se sitten oli. Miten tästä pääsee loppuun? Toimiiks tässä muuten kommentit? Jep. Shifti päällä itseksi. Game starttaa kohta. Kuinka kauankohan mä oon kuvannut? En kovin pitkään. Voi. Vee. Manki. Apina. Tästä tulee niin ruma. Manki, manki, manki. Siis niillä on jonkunlainen häntäkin kai. Vitsit, tästä tulee ruma. Suu tulee bedrockista. Naama tulee kivestä, koska mä en jaksa mennä inventoriin nyt hakemaan. Olenpas laiska. Onpa hieno apina. Ani kädet. Miksi apinalta? Nyt on OP-apina. Nyt on hieno. Nice. Ristellaan sinne.
oikein komeaksi. Mä en tiedä miksi mä laitan näitä. Se on sen tukka nyt siinä. Ettei tarvi olla kaljuapina. Miten toi voi lentää? Miten tää on mahdollista? Pystyykö tässä niinku laittaa jotenkin ilmaa? Ja kulmakarvat. Oho, kyllä on komee. Nyt on kulmakarvat ja kaikki. Ja oikein nenäkin. Olisi ehkä pitänyt tehdä vähän tonne keskemmälle. Lunta tapas. Ei voikaan. Viisikymmentä sekkaa. Tee Minecraft-radan. No voi, nyt se redstone-tortsi, kiitos. Missä täällä on? Neu. Pakko löytää. Se oli siellä alhaalla. Mitä? Ei se palas. No annetaan kaikille puuppi. Että me voidaan voittaa. Olenpa itse rakas. Dark Doo. Jaha. Tulee äskeiselle pienet taputukset. What's that? Okei, tässä on vähän yritystä. Okei, tää on pixel artti. Tää on puuppin kakan arvoinen. Katyä lol. Tulis nyt tää mun. Nyt ei tuu liian pitkä video. Miten toi voi lentää? Missä on minun? Kyllä on hieno. Mä en varmaan voita tätä. Siellä on superpuuppi tulossa. No Herra Brain. Ei tappanut. Ei ole tappanut minua. Miten tää voitti? Tää on ihan hulluruma. Ai niin, pitäis passwordata. Mutta kiitos jos katsoitte. Muistakaa painaa tykkäystä. Ja tilata kanava, jos tykkäsitte.